Kiitos tietysti kutsusta tulla puhumaan tänne. On tosi mukava tällaisesta tulla puhumaan myös perustutkimuksesta vähän ihan potilasjoukolle ja muistuttaa sitten vähän itseäkin siitä, jos se nyt ikinä on päässyt unohtumaan, että minkä takia tätä tutkimusta tehdään. Mutta tämä mun aihe on prolyyli-oligopeptidaasin eli tuttavallisimmin PrEPin estäjät ja se, että voitaisiko niillä tehdä jotain Parkinsonin tautia vastaan. Eli mä tänään pikkusen yritän kertoa, että mikä tämä PrEP on ja miten se voisi liittyä Parkinsonin tautiin ja miten sitten tällaiset yhdisteet, mitä me on kokeiltu, eli PrEP-estäjät, vaikuttaa tällaisissa Parkinsonin taudin malleissa. Eli tämä PrEP, se on tällainen entsyymi, mikä kykenee pilkkoa tällaisia pieniä, lyhyitä proteiininpätkiä, puhutaan tällaisista aminohappoketjuista. Ja nämä tällaiset pienet ketjut, niin ne menee solusta toiseen ja tekee tällaisia tiedonvälitystehtäviä. Tämä oli se ensimmäinen idea, mihinkä ajateltiin, että PrEP vaikuttaisi, mutta tulokset tähän on jäänyt pikkusen epäselviksi, eli siinä ilmeisesti on taustalla jotain muutakin. Mutta PrEPiä esiintyy kuitenkin ihmisessäkin melkein kaikissa soluissa, melkein kaikissa elimissä, ja tunnettu tosiasiahan on, että ei sillä yleensä mitään hirveän turhaa ole, eli kyllä sillä joku tehtäväkin on. Ja kuten mä tuossa jo sanoin, niin sitä löydetään melkein joka paikasta ihmisessäkin. Eli aivoissa on suurimmat määrät, mutta sen jälkeen myös täällä muissa elimissä niin löytyy PrEPiä yleensä hyvinkin tasaisesti. Ja sitten tämä, mitä me vähän sivuisin, että mitä se tekee? No, ensimmäinen, mihin tätä lähdettiin tutkimaan, on muistioppiminen ja hermostorappeutumissairaudet, koska huomattiin, että näissä sairauksissa tämä PrEPin toiminta muuttuu jossain määrin. Tästä mä kerron pikkusen lisää myöhemmin. Joten sitten seuraava, mitä huomattiin, että jos se vaikuttaisi jollain tavalla näiden hermosolujen kasvuun. Kun tämä havaittiin siitä, että kun tutkittiin tällaisia PrEP-vajaita hiiriä, niin niillä oli pienemmät hermosolut ja vähemmän hermosoluja kuin normaaleilla. Syöpä on ollut yksi tutkimuskohde, siitäkään ei mitään tällaista ihan viimeistä näyttöä ole saatu, mutta kuitenkin on huomattu, että PrEPiä on hirveän paljon tällaisissa syöpäkasvaimissa. Ja sitten ihan tällainen solun kehitystoiminto voi olla yksi. Mutta mitä se sitten oikeasti tekee, niin sitä ei oikeastaan vielä tiedetä. Mutta sehän ei tietenkään estä alkamasta lääkefirmoja kehittää sitä vastaan yhdisteitä, niin kuin kävi tuolla 80-luvulla, kun tosiaan huomattiin, että esimerkiksi Alzheimerin ja Parkinsonin taudussa tällaiset pienet aminohappoketjut vähenee. Ja koska ne liittyy sitten tällaisiin muisti- ja oppimistoimintoihin, niin ajateltiin, että kun se PrEPin aktiivisuus nousee, että entä jos se pilkkoo näitä aminohappoketjuja. Eli sitten jos PrEPiä estetään, saadaan se aktiivisuus alas, niin saataisiko me pysymään nämä aminohappoketjut tuolla aivoissa vähän korkeammalla tasolla. Eli PrEPiä tutkittiin alun pitäen tällaisena muistilääkkeenä. No, se ei sitten ihan oikein mennytkään niin, eli ei oikeastaan löydetty hirveästi muutoksia tuohon aminohappoketjujen määrään, mitä yritettiin siinä etsiä, ja myöskin muistiin näitä tutkimustulokset jää vähän huonoiksi. Mutta sitten 2008 eräs ryhmä tuolta Belgiasta julkaisi tällaisen tutkimuksen, missä huomattiin tällainen yhteys tällaiseen alfasynukleiniproteiiniin. Eli kun PrEP ja alfasynukleini oli yhdessä, niin siellä rupesi muodostumaan nopeammin ja enemmän näitä tällaisia alfasynukleenikokkareita. Voidaan puhua tällaista kokkareista, ne on sellaisia kertymiä, mitä sinne sitten muodostuu. Ja se, mikä takia tämä oli mielenkiintoista, on oikeastaan tässä. Eli kun tutkitaan Parkinson-potilaiden aivoja, niin sieltä yleensä löydetään tällaisia niin sanottuja levyn kappaleita. Eli tällaisia isoja, mustia, oikeastaan vähän niin kuin voitaisiin puhua tällaista proteiinikaatopaikoista, eli siinä on iso määrä proteiinia kiinnittynyt toisiinsa. Ja sitten kun nämä oli jo tunnistettu pitkä aikaa sitten, mutta tuossa 90-luvun lopulla sitten tutkijat huomasivat, että tämä onkin sellaista kertynyttä ja
ja yhteenliittynyt alfasynukleiniproteiinia. Ja siitä oikeastaan käynnistyi tämä niin sanottu alfasynukleinitutkimus tähän Parkinsonin tautiin. Ja niin kuin varmaan noissa aikaisemmissa esityksissä ja muutenkin on tullut jo ilmi, niin Parkinsonin taudissahan nämä mustatumakkeen solut täältä tuhoutuu, mutta syy, minkä takia ne tuhoutuu, on yhä epäselvä. Ja se totta kai vaikeuttaa sitä lääkekehitystyötä, jos me ei tiedä, minkä takia solu tuhoutuu, niin sitä on vaikea lähteä parantamaan. Mutta nyt tämä alfasynukleini saattaisi olla yksi sellainen mahdollisesti tärkeäkin tekijä siellä. Koska silloin kun se on normaalitoiminnassa, niin se toimii tällä solun päässä niin sanotusti, hoitaa tällaista tiedonvälitystä solujen välillä. Mutta sitten kun se lähtee kiinnittymään toisiinsa, kertymään ja loppujen lopuksi muodostaa tällaisia isoja kertymiä, mitä me sitten nähdään levyn kappaleina, niin se onkin myrkyllistä soluille. Ensinnäkin se menettää tämän normaali toimintakykynsä, se on myrkyllistä, ja sitten sen jälkeen se pystyy vaurioittamaan soluissa hyvin montaa tärkeää soluelintä, ja se sitten johtaa loppujen lopuksi solukuolemaan. On myös todettu muutamia alfasynukleinin geenimutaatioita, mitkä altistaa Parkinsonin taudille, mutta ne ei selitä kuin muutama prosentin tapauksista, mutta kuitenkin näitä levyn kappaleita taas esiintyy käytännössä lähes kaikilla potilailla. Sitten toinen, jos olette huomanneet uutisista, mistä on ollut nyt puhetta, että leviääkö Parkinsonin tauti tuolta suolistosta, niin se on itse asiassa tällainen niin sanottu Bragin teoria, eli jossa tutkitaan sitä, joka perustuu siihen, että tämä alfasynukleini, tällainen virheellisesti muotoutunut, kertynyt ja kokkaroitunut alfasynukleini nousisikin täältä suolistoa sääteleviä hermoja pitkin aivoon. Ja sitten kun se tästä lähtee leviämään, niin sitten me ruvetaan näkemään ensin näitä liikehäiriöitä, koska se vaurioittaa alueita, mitkä säätelee ihmisen liikkeitä, ja myöhemmässä vaiheessa sitten näitä muita oireita, koska se proteiini ja sen mukanaan tuoma tällainen myrkyllisyys, niin se leviää eri paikkoihin aivoissa. Tämä on vielä pikkusen keskustelu alla myös tuolla tutkijapiireissä, mutta tämä on yksi sellainen hyvin voimakas teoria, mitä tutkitaan. Ja Valtteri ehkä esityksessä saattoi jotain mainitakin, mutta alfasynukleini on tietysti noussut tällaiseksi lääkekehityskohteeksi. Ja siinä on oikeastaan erilaisia kohtia, mitä tutkitaan. Eli ihan yksi ensimmäinen on se, että jos me estetään sitä, että tätä alfasynukleiniproteiinia ei tule ollenkaan. No, sitä on kokeiltu tällaisissa kokeellisissa malleissa, ja se itse onkin myrkyllistä soluille, koska alfasynukleinia kuitenkin tarvitaan pieniä määriä. Toinen on sitten, että jos me estetään sitä kertymistä, tai me lisätään sen alfasynukleinin hajottamista. Ja tämä on oikeastaan se, mihin minun tutkimus keskittyy. Yksi tällainen iso tutkimusaihe nyt, että kun näyttää siltä, että nämä alfasynukleinikokkareet, nämä myrkylliset kappaleet täältä, niin ne voi mennä solusta toiseen. Niin tähän tutkitaan erinäköisiä keinoja, että me voitaisiin estää tämä leviäminen, jolloin tavallaan me estettäisiin sen taudin etenemistä. Ja sitten yksi, että jos me pystytään jotenkin eristämään ja ohjelmoimaan tämä ihmisen oma immuunijärjestelmä tuhoamaan nämä alfasynukleinikokkareet. Eli tässä on monta tällaista tutkimuskohtaa, mitä selvitetään. No, kun me halutaan tutkia jotain tälleen kokeellisesti, niin siihen tarvitaan tietysti erinäköisiä malleja. Ja mitä me erityisesti on käytetty, on tällaiset solu- ja eläinmallit. Ja ne perustuu siihen, että kun alfasynukleinin määrä nousee riittävän suureksi, niin se alkaa kertyä ja kokkaroitua. Ja nämä on tällaisia, niin kuin näistä kuvista näkyy, niin näissä soluissa on verrattuna normaaleihin soluihin tai tällainen eläinmalli verrattuna normaaliin eläimiin, niin sillä on valtava iso määrä tätä alfasynukleinia. Mutta se tarvitaan siihen, että me saadaan tämä tavallaan tällainen myrkyllinen vaikutus sieltä esiin. Ja tätä me on sitten lähdetty tutkimaan tuossa, siitä on noin suunnilleen 2009 lähtien on työskennellyt tämän tutkimuksen parissa. Ja ensimmäisenä me tietysti lähdettiin vähän tutkimaan tätä alkuvaiheen
kertymistä. Eli jos meillä on 2 alfa-synukleiniproteiinia, niin tietysti ensimmäinen vaihe, mitä pitää tapahtua, on se, että ne tulee yhteen, ja sen jälkeen ne rupeaa kertymään enemmän, ja loppujen lopuksi se johtaa siihen, että meillä alkaa olla näitä kertymiä siellä soluissa suhteellisen paljon. Ja meillä on ollut tällainen malliyhdiste, jos ihmettelee, että miksi tällainen KYP 2047 tuolla pyörii kuvissa, niin se on tällainen meidän malliyhdiste, mitä me on tässä käytetty. Ja no me huomattiin, että itse asiassa että me pystyttiin estämään tätä kertymistä. Se oli vähän sama, mitä nämä belgialaiset oli aikanaan näyttänyt. Ja sitten me tietysti mentiin eteenpäin ja kokeiltiin soluissa. No siellä kävi sama juttu, että me pystyttiin näitä soluja tavallaan tyhjentämään tästä alfasynukleini ylimääräistä, mitä siellä oli. Ja loppujen lopuksi sama kävi itse asiassa myös eläimillä, eli me saatiin nämä eläintenkin aivot tyhjennettyä, kun me annettiin tätä meidän estäjää. Ja tässä vaiheessa me sitten mietittiin, että no kyllähän tässä täytyy olla jotain muutakin, että ei se voi pelkästään estää sitä kertymistä, vaan kyllä meillä pitää olla siellä joku toinenkin mekanismi, ja päädyttiin sitten tutkimaan, että miten tämä alfasynukleini pilkkoutuu. Eli soluissa, kun tämä synukleini on aluksi tällaisessa normaalimuodossa, ja sitten kun sinne tulee joku häiriö, sen määrä lisääntyy tai joku muu vastaava häiriö, niin sinne rupeaa tulemaan näitä kertymiä. Ja solut kyllä huomaa tämä, ja ne käynnistää tällaisen niin sanotun kierrätyskeskuksen, puhutaan tällaista autofagiasta. Tämä autofagian löytäjä sai viime vuonna lääketieteen Nobelin palkinnon, eli tämä on aika kuuma peruna tällä hetkellä. Mutta solut tosiaan huomaa, että nyt täällä tapahtuu jotain, mitä ei pitäisi tapahtua. Ja ne alkaa lähettää tällaisia tavallaan rakkuloita, jotka kaappaa sitten näitä synukleenikokkareita ja hajottaa ne. Ja me lähdettiin tätä tutkimaan ja me huomattiin itse, että meidän PrEP, niin sehän estää näiden syntymistä. Eli se saattaa sitä kautta myös vaikuttaa siihen, että siellä syntyy lisää näitä kertymiä. Mutta onneksi me huomattiin myös, että jos me käytetään PrEP-estäjää, niin me pystytään lisäämään tämän kierrätyskeskuksen toimintaa ja myös näiden tällaisten syntyneiden kertymien hajottamista. No sitten meillä oikeastaan oli edessä seuraava ongelma, eli meidän piti tutkia sitten, että pystytäänkö me jotenkin estämään näitä oireita, mitä näille meidän eläinmalleissa sitten syntyy. Ja tässä me käytettiin tällaista niin sanottuja virusvektoreita, eli me inisoidaan tällaista, tai annetaan tänne eläimille tällaista virusvektoria, että me saadaan nämä eläimen solut tuottamaan suuria määriä tätä synukleinia. Ja se johtaa sitten tällaiseen kokkaroitumiseen. Ja myöhemmin sitten myös soluvaurioihin. Eli me tehtiin tällainen hiirimalli, ja tämä oli se tutkimus, mikä tuossa joulukuussa keräsi jonkun verran huomiota myös tuolla mediassa. Eli me saatiin nämä hiiren solut tuottamaan suuria määriä tätä alfasynukleiniproteiinia, ja me huomattiin, että sellainen 2-4 viikkoa niin näille eläimille rupeaa tulemaan tällainen mitattavissa oleva käytöshäiriö. Ja siinä vaiheessa, kun se häiriö oli jo syntynyt, niin sitten me aloitettiin tämä PrEP-estäjähoito. Eli me mitattiin tällaista eläinten tassun käyttöä, kun ne tutkii uutta ympäristöä, niin tämä on sellainen hyvä mittari, että jos siellä on joku vaurio, niin ne ei käytä sitä vaurioitunutta tassua sitten. Ja se, mikä me huomattiin tässä meidän koesarjassa, oli se, että me nähtiin aluksi näiden oireiden syntyminen, ja sitten kun me aloitettiin tämä hoito, niin me saatiin ne oireet oikeastaan tipahtamaan tuonne nollatasolle. Ja tämä oli tietysti silleen rohkaiseva tulos, että me aloitettiin tämä hoito siinä vaiheessa, kun oireita jo oli, eikä heti kun me oltiin tehty tämä vaurio sinne. Ja kun me tutkittiin sitten näitä alfasynukleinikertymiä, mitä siellä oli, niin me huomattiin, että ne oli vähentynyt aika radikaalisti tällä meidän hoidolla. Ja ilmeisesti me pystyttiin myös jarruttamaan tämän vaurion kehittymistä, koska tämä dopamiinihan on se, mikä siellä aivoissa vähenee sitten Parkinsonin taudissa, ja me pystyttiin jonkun verran tällä meidän hoidolla, tuo palkki tuossa, niin pystyttiin tällä meidän hoidolla jonkun verran sitten ainakin hidastamaan tätä vaurion kehittymistä. Ja onko tällä sitten
merkitystä, tai voiko tällä olla merkitystä sitten ihan oikeassa taudissa, niin mä voisin vastata, että ehkä, koska tutkijatkaan ei tunnetusti sano mitään kovin helposti varmaksi. Mutta kun me katsottiin sitten tällaisista Parkinson-potilaiden aivonäytteistä, että no miten tämä preppi ja alfasynukleini siellä sitten on, niin tässä huomataan se, että potilailla tämä alfasynukleini on tällaisena hyvin niin kuin kirkkaina, vähän tällaisena kokkareisina pisteenä täällä, ja normaalisti se on tällainen vähän hailakampi, tällainen rakeisempi tämä esiintyminen. Ja PrEP näkyisi kuitenkin olevan siinä samoilla alueilla, missä tämä alfasynukleini, eli sillä voi olla oikeastikin sitten joku rooli siinä sairauden kehittymisessä. No mitä sitten tietysti vaaditaan, että tästä tulisi lääke? No meidän täytyy tietysti muistaa, että tällainen 30-grammainen hiiri ei ole 80-kiloinen ihminen, ja myöskään 80-kiloinen hiiri ei ole 80-kiloinen ihminen. Eli nämä on kokeellisia malleja, ja nämä hiiret on sellaisia, että ne kestää tosi suuriakin määriä tätä alfasynukleiniproteiinia, luultavasti paljon isompia määriä kuin mitä me ihmiset kestetään. Ja tietenkään nämä liikehäiriöt ei tule yhtä selvinä kuin mitä sitten taas ihmiselle Parkinsonin taudissa tulee. Mutta kuitenkin joku kokeellinen malli on oltava, ja tämä on tämän hetken ajattelulla niin ehkä lähimpänä, mitä meillä on tarjolla. Sitten jos me katsotaan tällaista lääkekehitysputkea, niin tässähän tietysti ensin pitää löytää tämä kohde, sitten me etsitään yhdisteitä, tehdään näitä niin sanottuja prekliinisiä kokeita, mikä tarkoittaa just tällaisia solu- ja eläinkokeita, ja sitten me päästään kliinisiin kokeisiin. Teoriassa me ollaan tässä vaiheessa, eli meillä on tehty näitä solu- ja eläinkokeita, mutta meidän pitää ottaa yksi pieni askel taaksepäin, koska tämä meidän malliyhdiste, mitä me on käytetty, niin se on sellainen, no se on täysin malliyhdiste, eli sen jatkokehitys ei periaatteessa ole mahdollista, mutta onneksi me nyt tiedetään, että mitä me haetaan ja mitä me etsitään, että kyllä meidän toiveissa on, että me päästäisiin tästä vaiheesta, mihin me ollaan nyt vähän palattu tuolla minun tutkimusryhmässä, että me päästäisiin tästä vaiheesta taas nopeasti tänne, koska me tiedetään, että mitä me halutaan katsoa, ja toivottavasti sitten myös jollain aikajänteellä päästäisiin näihin ihan kliinisiin kokeisiin. Eli tällaisena yhteenvetona tämä alfasynukleini, mistä minä tässä paljon puhuin, niin se on tämä levynkappaleiden rakennusaine, ja levynkappaleita oli näitä, mitä sitten Parkinsonin taudissa syntyy tuonne aivoihin. Ja alfasynukleenia ajatellaan tällä hetkellä, että koska se muuttuu niin voimakkaasti tuossa Parkinsonin taudissa, että se voisi olla tämä yksi syy, miksi nämä solut lähtee alun pitäen tuhoutumaan. Ja PrEP-esteillä me on pystytty tähän mennessä estämään alfasynukleinin kertymistä toisiin, ja me ollaan pystytty myös lisäämään näiden alfasynukleeinikappaleiden poistumista solusta. Nämä on tietysti kokeellisia mallia, että se täytyy muistaa, ja tulevaisuus onkin sitten kiinni tästä jatkokehityksestä, eli me löydetään oikea yhdiste, me löydetään oikea yhteistyökumppani, ja sitten me toivottavasti päästään etenemään tässä tutkimuksessa. Totta kai sitten on vielä ihan oma kysymys, että vaikka nämä tehoaa eläinmalleissa, niin tehoako ne ihmisissä, mutta tätä me toivotaan. Tähän vielä loppuun kiitokset tietysti omalle labralle, joka tälläkin hetkellä työskentelee siellä, ja kaikille yhteistyökumppanille, ja tietysti kiitokset myös teille, kun olitte kuuntelemassa, ja Parkinson-liitolle, kun kutsuitte minut puhumaan tänne. Kiitos. Ei ole niin kantava ääni, että se kuuluu tuonne joka paikkaan. No niin. Mä olisin kysynyt, että mistä sitä proteiinia saa, että se kun sakkaantuu siellä aivoissa, niin tuleeko se jostain ruuasta vai jostain vaan? Ei sitä ei niin ruuasta tai tällaisesta saa, mutta se on ihan aivoissa normaalistikin. Eli sitä ei tavallaan niin ylimäärää ei voi saada mistään. Et ne syyt, minkä takia se lähtee sitten kertymään ja sakkautumaan, niin ne on tietysti joltain osin hämärän peitosta, mikä se on se lopullinen. Ihminen ei itse pysty siihen vaikuttamaan kyllä. Että no,
Toivotaan, että nämä menee siihen vaiheeseen, että me tarvittaisiin koekanineja, että sitten tietysti tulee nämä kliinisiin kokeisiin rekrytoinnit, mutta se tosiaan tällaisella niin kuin yliopistolla ja yliopistotutkimusryhmällä niin meillä ei ole rahkeita eikä oikein lupaakaan mennä sellaisiin, mutta toivotaan, että me löydetään sitten joku yhteistyökumppani, joka kiinnostuu näistä niin paljon, että vie ne sitten loppujen lopuksi tänne loppuun saakka, eli ihan ihmiskokeisiin. Tämä alfa-synukleiini, se levynkappaleen syntyminen, onko se joku tämmöinen polymerointi vai onko se ihan tämmöinen satunnainen kasauma? No se on periaatteessa, voitaisiin sanoa, että vähän sellainen niin kuin satunnainen kasauma, jossa sitten tietysti aluksi moni asia on mennyt pieleen, että se synukleini on ottanut väärän muodon, jolloin se tarttuu helpommin toiseen alfasynukleiniin. Ja loppujen lopuksi, kun niitä on riittävästi yhdessä, ne muodostaa sellaisia liukenemattomia osia sinne ja sen jälkeen se on tavallaan myrkyllinen. Eli se on sellaisena se alfasynukleini, tämmöinen saostuva. Sanotaan, että se on herkemmin saostuvaa kuin normaali proteiini. Kyllä. Siinä ei tapahdu minkäänlaista orgaanista synteesiä niiden alfasynukleinien kesken. Nyt kyllä täytyy sanoa, että en ihan varmaksi pysty sanomaan, että mitähän mä tuohon nyt vastaisin. Tutkittu sellaisenaan? On paljonkin itse asiassa tutkittu sellaisenaan, mutta se, että se on vielä pikkusen hämärän peitossa, tai tiedetään montakin tällaista mekanismia, millä se pystytään saamaan sellaisen muotoon, että se rupeaa kertymään toisiinsa, mutta se, että mikä sitten niin kuin ihmisellä aiheuttaa sen, mikä se on se kriittinen juttu siinä, niin se on pikkusen auki vielä. Kiitos. Kiitos. Täällä on vielä yksi kysymys. Joo. Onko semmoinen kuin se kappaletauti, onko se just tätä, mitä tässä oli niitä? Joo, se on toinen tavallaan tällainen alfasynukleinista johtuva tauti. Joo. Eli ero siinä Parkinsonin tautiin on se, että ne levynkappaleet rupeaa tulemaan enemmän tuonne aivokuorelle, jolloin se myöskin enemmän tulee enemmän näitä muistihäiriöitä kuin liikehäiriöitä. Eli se johtuu samasta asiasta, mutta sijainti vaan on eri, missä se tapahtuu. Kiitos. Te kerrotte siitä, että suolistosta mahdollisesti tulee hermokanavaa pitkin aivoisi se joku epämääräinen tieto siellä, niin meillä oli taustana, tuli mieleen, kun me aikoinaan juniori sai 3 kuukauden vanhana pienen korvatulehdusreaktion ja me tiedettiin vuorokautta suurin piirtein ennen, milloin korvat oli tulehtuneena, johtuen siitä, että peräsuoli rupesi vahtoamaan siellä tavarat. Eli periaatteessa sama kanava menee tänne yläkertaan asti, kulkee tieto sieltä. Kyllä. Tuliko se sitten ruokatorvea pitkin nenään limakalvojen kautta vai mistä se tieto meni sinne ylös sitten? Joo, tätähän paljon tutkitaan tällä hetkellä hyvin monenkin sairauteen, että miten tämä suoliston toiminta ja nämä suoliston mikrobit, mitä siellä on ja bakteerit, miten ne vaikuttaa sairauksien kehittymiseen. Se huomattiin oikeastaan vasta ihan varmaan 10 vuotta sitten, että sillä on tosi iso merkitys hyvin moneen eri sairauteen. Että se on varmasti sellainen iso tutkimusalue, mikä tulee vielä kasvamaan. Kiitos. Hyvä. Kiitos.